päässä se tuo lahjakko. Oho. Ai vittu! You've got wheel damage. Ei! It looks like your car is towed. You'll need a tow back to pit lane. Press and hold the reset button and we'll come and get you. Noniin! Car ride. Vittu, nyt oli aivopierre. Pystytkö sä lajaamaan vielä? Kokeillaan ajaa tää pitillä. Ei, ei! Sori! Ei vittu! Man! Ei jumalauta. Kohta. No niin, vittu. Otan olla renkaat aika rikki. Juu, juu, hyvin kärkii. Vittu vielä pitää. Flat for you. 37, mamma. Vittu nopeammin kuin kuoles. Car right, clear. Car on your left, clear on the left. Ei vittu! Faster traffic approaching. Ei vittu! Fuck! Vitu vittu. Älä vittu jaksaa! Faster car coming up quick. Looks like your car is towed. You'll need a tow back to pit lane. Press and hold the reset button and we'll come and get you. Ensi kertaan.